Suomihan on mun käsittääkseni Euroopan rasistisin maa. Onko täällä sit turvallista olla niinku maahanmuuttajataustassa? Välillä ei. Mä uskon, että valkoihoisia ollaan tappamassa tällä hetkellä sukupuuttoon. Mä oon etnisen puhdistuksen uhrina tällä hetkellä. Mitä mieltä sä oot siitä sanomasta, että Suomi suomalaisille? Ei siinä käynyt mitään perää, että Suomi suomalaisille, että mun mielestä täältä voi tulla ihan mistä vaan porukkaa. Niin kuin sanoin, niin yksilöitä en tuomitse, mutta siis ennakkoluuloja on tilastojen takia, mutta en ketään tuomitse. Mä oon ainoastaan käytösrasisti ja siihen ei kuulu minkäännäköinen ihonväri. Rasismi kuitenkin eniten on tiedon puutetta. Mun mielestä ylipäänsä pitäisi ehkä niinku valistaa myös kouluissa ihan enemmän moninaisuudesta. Oletko rasisti? Olen. Tervetuloa Helsinkiin, Suomen pääkaupunkiin, jossa näkemämme mukaan asuu Suomen rasistisimpia sekä antirasistisimpia ihmisiä. Helsinki on viime vuosikymmeninä kokenut yhden suurimmista kasvuista maahanmuuton saralla. Tämä ilmiö on luonnollisesti aiheuttanut vastareaktiona rasismin rankkaa lisääntymistä. Tänään asetan itseni rasismin ytimeen soihtukulkueen keskelle. Tätä jo vuosittaiseksi perinteiksi muodostunutta kulkuetta on mediassa kutsuttu äärioikeistolaiseksi ja maahanmuuttovastaiseksi, sekä vastaan mielenosoittajien toimesta natseiksi. Suomi ilman natseja! Tehtäväni on selvittää, mitä rasismi Suomessa tarkoittaa, miten kummatkin puolet näkee asian ja kenen puolella valtio seisoo. Tervetuloa katsomaan tutkimusmatkaa Suomen sudenpesään. Mä oon tällä hetkellä täällä Töölön torilla. Täällä on tää 6.12 kulkue ja rehellisesti täällä on tosi outo tunnelma. Mä näen täällä ihmiset on niinku aika tosissaan ja täällä on myös toinen ryhmä, ketä on näitä 6.12 tyyppejä vastaan. Pakko sanoa, mua kyllä jännittää. Täällä on aika semmonen vähän tiukka tunnelma, pakko sanoa silleen, että mä en tällä hetkellä näe näitä 6.12 tyyppejä, mutta mä yritän etsiä niitä, mä yritän haastatella niitä. Käydään kattoo mikä meininki tuolla on. Mikä sun nimi on? Lusa. Frans Frangeen. Noelle, Eeva. Kimi. Millaisia ajatuksia sana rasismi herättää sus? Sitä ei pidä hyväksyä. Semmosia ajatuksia. Mitä mieltä sä oot siitä sanomasta, että Suomi suomalaisille? Vähän semmonen niinku, että ei siinä käynyt mitään perää, että Suomi suomalaisille, että mun mielestä täältä voi tulla ihan mistä vaan porukkaa. Et tää kuuluu kaikille, jotka asuu täällä, tekee töitä ja rakentaa tästä maasta paremmin. Pelkoa, kauhua, vihaa, inhoa. Joo. Tiedätkö, Suomihan on mun käsittääkseni Euroopan rasistisin maa. Ja se näkyy meidän hallituksessa, se näkyy meidän yhteiskunnassa. Se näkyy, meillä on alkanut kasaantua tänne slummeja, tiedätkö, just Itä-Helsinkiin, Espooseen, mihin pistetään kaikki maahanmuuttajat. Ja ne on etenkin niinku köyhätuloisemmat maahanmuuttajat, ja sekin aiheuttaa sitä niinku luokkasotaa. Miten me voitais korjata tää ongelma Suomessa? Sivistämällä jengiä. Sivistämällä oikeesti ihmisiä, että mitä niinku historiassa on tapahtunut, mitä kaikki sanat tarkoittaa, miksi niitä ei pitäisi käyttää. Ja just silleen sivistää ihmisiä oikeesti niinku tosta asiasta, koska ei meitä koulussa sivistetä niistä niinku hirveästi kuin vaan joku yksi sivu jostain, mitä tapahtui joskus. Eli sä oot sitä mieltä, että vähän niinku koulussa pitäisi sivistää jo jengiä niinku aikaisin jo? Joo, ja perheissä myös. No mä oon samaa mieltä tosta, että koulussa pitäisi ehkä niinku puhua tosta enemmän. Myös olisi silleen niinku, kodeissa pitäisi kans puhua paljon enemmän niinku tosta ja antaa ehkä semmoista niinku avoimempaa ilmapiiriä, ettei vaikka vanhemmat silleen puskee kaikkia tollaisia rasistisia ajatuksia niiden lapsiin. Tavallaan, koska se on kuitenkin ihmisen niinku oma ideologiansa, niin se siihen pureutuminen on pirun vaikeeta, mutta ihan siis lainsäädännöllä kaikkien rasististen tekojen pitää olla poikkeuksista tuomittavia. Ja mun mielestä ylipäänsä pitäisi ehkä niinku valistaa myös kouluissa ihan enemmän moninaisuudesta, koska rasismi kuitenkin eniten on tiedon puutetta. Niin ihan tiedon lisääminen niin koulussa kuin kaikkialla muuallakin. Mun mielestä me tarvittais empaattisempia päättäjiä ja mun mielestä ihmisten pitäisi äänestää jengin eduskuntaa sen perusteella, että ne lupaisi olla, että bensasta tulee halvempaa. Okei. Just esim. Tällä, että me puhutaan tässä siitä asiasta. Mun mielestä se niinku pitäisi näyttää just mediassa, TikTokissa, ihan kaikessa, että se ei ole ok. Okei. Mun mielestä se on hyvä tapa. Sitten, että tuolla on aidosti rasisteja vaikka kuinka paljon. Ja sä et voi sitä kiistää. Mä en tiedä mikä sun tausta on, mutta sä tiedät ihan tasan tarkkaan mikä toi kulkue on. No siis toi on vähän silleen niinku, että
Mä esim. Luin netistä. Kunnioittaa veteraaneja varmaan jollain muullakin tavalla kuin menemään 612 kulkueeseen, jos se on se syy mennä sinne. Sisällä nyt? Ei, mutta mä käsitin, että sä oot menossa. Mä oon tässä tällä hetkellä. Okei. Oot sä menossa sinne? Älä tee olettamuksia. Okei, no mä en tiedä, mä oletin. Ajattelin viedä vaan tän kynttilän sankarihaudoille, koska kuitenkin ne on vuodattanut verta siihen, että me ollaan tässä näin puhumassa vapaasti. Vietkö sen itseksesi vai vietkö sen 612 kulkueessa? Onko siinä mitään väliä? No on sillä aika iso väli, koska toi kulkue edustaa niinku äärimmäistä rasismia ja niinku sitä, että Suomi on ainoastaan valkoisten suomalaisten maa. Niinku Siinä tapauksessa nyt kun sä oot kertonut mulle tän tiedon, niin sit erikseen tietenkin. No meet tonne, jos sä et oo sitä mieltä. Jos sä et halua tukea. Tällä puolella. Ootteko te nyt fasisteja, kun te ootte tässä? No, ei. Ei, nimenomaan. Niin. Aiotko se vielä mennä sinne? Ai tonne sisälle? Niin. En. Mä haluun seuraa tästä. Okei, no hyvä. Oliko sulla aikomus mennä tonne sisälle? Mä kävin siellä, mutta sit mä tajusin, että tää ei oo ehkä mun porukkaa tää. Niin, sä kävit alun perin siellä, mutta sit sä hiffasit, että tää ei oo porukkaa. Tavallaan yllätti, että mä ajattelin, että se olisi eka ehkä joku 10-5 pinnaa, että niinku siellä on vähän äärioikeistoa näin. Et siis media silleen sanoo vähän semmosella kuvalla, että se olisi niinku kaikki. Kun mä tiedän, että siellä on ihmisiä myös, jotka tulee niiden veteraanien takia sinne. Mutta nyt kun mä näin, että siellä on kyllä aika paljon myös sitä äärioikeistoa. En nyt tiedä, niinku, että varmasti alle puolet, mutta kuitenkin paljon. Niin nyt mä ajattelin, että mä voisin seuraa vähän kauempaa ja ihan rauhallisesti itse viedä johonkin sankarihaudalle tai vastaavalle sen kynttilän. Mitä mieltä sä oot, kun on ollut tämmösiä rasismiin vastaisia kampanjoita tälleen, niin onko ne sun mielestä ollut tehokkaita? Mun mielestä on tärkeää. Mun mielestä, jos sä haluat muutosta yhteiskuntaa ja elämään, niin sun pitää olla valmis pitää ääntää, että sitä muutosta tulee. Okei. Ja vielä viimeinen kysymys, että mikä oli tämän päivän tavoite? No tämän päivän tavoite on ajaa natsit pois Töölöntorilta tai estää niiden pääsy tänne ehkä niinku itellä. Mutta kyllä mä oon tullut tänne myös pitämään hauskaa ja nauttimaan ihmisistä ja rakkaudesta. Yes, hei, kiitos tosi paljon. Kiitos. Kiitos. Vasta mielenosoittajien mielipiteet olivat aika rauhallisia rankoista iskulauseista huolimatta. Toistuva teema oli selvästi ymmärryksen lisääminen ja erilaisista ihmisistä avoimesti puhuminen. Onko oikeasti niin, että vastapuolen ihmiset ovat niin tietämättömiä, että se johtaa rasismiin, vai onko kyse eriävien ideologioiden synnyttämästä nimettelystä? On hyvin tärkeää, että jokaisessa asiassa molempien puolien mielipiteitä kuullaan tasaisesti. Seuraavaksi tavoitteemme on kuulla itse 612 kulkuessa marssivilta heidän mielipiteitään asiasta. Matkamme vastaan mielenosoittajien luokse kuitenkin keskeytyi äkillisesti. Tällä hetkellä tää toinen porukka on ympäröinyt koko tän Töölöntorin, että tää 612 kulkue ei pääsisi niiden sovittuun paikkaan. Tosi outo tilanne, mutta mä en olisi uskonut, että on tällaista, mutta let's see what's gonna happen. Poliisi kuitenkin luki vastaan mielenosoittajien toimet lainvastaisiksi, ymmärtääkseni siitä syystä, että Töölöntori oli varattu 612 kulkuetta varten ja alkoivat vastatoimiin. Poliisi määrää mielenosoituksen päättävään. Väkijoukon tulee hajaantua. Poliisi neuvoo ihmisiä lähteä täältä pois, muuten ne joutuu kiinniottoihin. Poliisi, natsien kaveri! Tällä hetkellä ihmiset sanoo, että poliisi on natsien kaveri. Natsien kaveri! Tämä muutos vaikeutti meidän siirtymistä kulkuen pariin sen verran, että meidän matka vaati koko korttelin kiertämisen, jotta päästiin kiinni itse tapahtumaan. Me kierrettiin tää koko paikka ja me nähtiin, kun poliisi antoi neuvoi 612 kulkuetyypeille minne mennä. Eli poliisi ohjasi ne suoraan ja tästä oikealle, niin me päästään suoraan kulkueen keskelle. Ja tästä eteenpäin tää ei oo mitään leikkiä. Mä voin saada turpaa tälleen, mutta kuten mä sanoin, mä haluan kaikkien näkökulman tähän asiaan. Mä haluan kuulla, mitä niillä on asiaa ja miksi niillä on tommoset näkemykset. Ja mennään suoraan paikan päälle. Siis tällä hetkellä mulla on niin lähellä. Ja kun me ollaan matkalla tonne, yksi jätkä tuli tähän ja sanoi, tsemppii jätkät. Mä en tiedä, haluanko mä mennä enää. Se, että jätkä sanoi mulle tsemppii. Miksi mä teen tällaista? Tästä ei seuraa hyvää oikeesti. Tästä ei seuraa hyvää. Moikka, mikä sun nimi on? Efrain. Efrain. Mulla on ollut sellainen kysymys, että mitä sana rasismi herättää sussa? Se on huono asia. Sitä ei olisi hyvä olla. Sitä ei hyvä olla? Ei. Sä oot osallistunut tähän 612 kulkueeseen? Joo, kyllä.
Okei, Mä en kannata rasismia. Sä et kannata rasismia, mutta sä oot tässä 6.12 kulkuessa mukana. Joo. Minkä takia sä oot tässä kulkuessa mukana? Koska on hyvä, että kansa pysyy yhtenäisenä, että se on vahva. Okei. Jos se murtuu se kansan identiteetti, se ei ole hyvä. Niin, eli sä oot sitä mieltä vahvasti, että, niin kuin, että Suomen identiteetti pitää pysyä. Joo. Okei, no mitä mieltä sä oot maahanmuuttopolitiikasta sitten? Jos se säännellään hyvin, sit se on hyvä. Jos tulee liikaa, sit voi tulla ongelmia. Okei, no oot sä ite maahanmuuttaja vai ootko syntynyt? Joo, kyllä. Sä oot ite maahanmuuttaja? Espanjasta. Espanjasta tullut. Sä sanoit, että sä oot rasismia vastaan. Ja sitten täällä on tosi moni muita ihmisiä, ketä sanoo, että vähän niinku, että tää kulkue on rasistinen. Niin mitä mieltä sä oot tosta? Onko tää kulkue sit rasistinen? Voi olla, että ei jotkut ehkä on, mutta ei varmaan kaikki. No, onko täällä sit turvallista olla niinku maahanmuuttajataustaisen? Välillä ei. Okei. Oot sä ite kohdannut rasismia nyt kun sä oot ollut täällä? Ei. Et oo kokenut? En tällä hetkellä, ei. Et oo tällä hetkellä? Oot sä aikaisemmin ollut tässä kulkuessa messissä? Ei. Et oo ollut? Mä tulin mun äidin kanssa. Sä tulit sun äidin kanssa? Joo. Okei, hei. Kiitos tosi paljon. Joo. Tää oli tässä. Yes. Kiitos. Kiitos. Mä olin tosi yllättynyt, että se oli mukana ulkomaalaistaustainen jätkä, koska media on antanut mulle ihan eri kuvan kulkueen osallistujista. Nyt tää kulkue taas lähti liikkeelle. Tuolla on ihmisiä, kello soihtui ja koko loppuporukka tulee seuraamaan niitä. Me just päästiin tänne sisälle, mä yritän haastella niin paljon ihmisiä kuin mä pystyn. Mitä mä oon huomannut tässä, mä oon saanut tosi paljon silmiä, joka on ollut silleen aika ahdistavaa, pakko sanoa. Jotenkin mulla ei ole niin turvallinen olo täällä, ihan syystäkin, mut katsotaan, mennään nyt haastattelemaan lisää ihmisiä. Moikka, mikä sun nimi on? Mun nimi on Atte. Onks pakko kertoa? Ei oo pakko kertoa. Alright. Mulla on sulle semmonen kysymys, että oletko rasisti? Olen. Olet. Minkä takia sä oot rasisti? Se on paljon helpompi selittää ihmisille, mikä sä oot, kun sä vaan sanot, että se on rasisti. Turhaa alkaa kieltelee tai selittelee sun omia arvoja. Kysymys on suora, ne vastaus on myös suora. No en mä itteni rasistis kokeis. Mut sanotaan, että jos niinku puhutaan ennakkoluuloista jotenkin tilastojen perusteella, niin kyllä mulla ehkä niinku pieniä semmosia varautumisia on tiettyjä henkilöitä kohtaan, mutta en mä niinku lähtökohtaisesti ketään tuomitse olemuksen perusteella. Okei, sä sanoit, että sulla on ennakkoluuloja, eli median takia, eikö näin? Niin, siis media ja tilastoja. Okei, no mä haluaisin tietää vähän niinku, mistä tää tulee, että sä oot rasisti. Niinku, mikä vaikuttaa sun näkemykseen? Perustuuko se siihen, että mitä sä oot nähnyt mediassa vai oot sä kokenut itse jotain henkilökohtaisesti? Ei oikeastaan kumpikaan. Se on enemmän maailmankatsomus. Että mä uskon, että jokainen niin kun kansa on paljon onnellisempi ja terveempi silloin, kun se kansa elää yhtenäisesti. Et en mä niin kun ihonvärin takia tai etnisen taustan takia ketään niin kun vihaa. En todellakaan. Kaikkien pitää tulla toimeen ja pystyy elämään, mutta se suomalainen verilinja tulisi olla pysyvä. Et nyt tähän Suomen syntyvyys on tosi paljon laskussa, maahanmuutto nousus, mikä saattaa tulevaisuudessa aiheuttaa konflikteja ja paljon juurettomia ihmisiä. Et mun mielestä jokaisen ihmisen tulisi tuntea niiden juuret ja taustat ja pyrkii elämällä ylläpitämään niitä eikä sekoittamaan niitä toisen kulttuuriin ja niin kuin veren kanssa. Okei, eli pääsääntöisesti sä et halua, että mitään kulttuureja ja juuria sekoitetaan, vaan sä haluat, että kaikki suomalaiset pysyy aina suomalaisena. Ja myös muut kulttuurit ja kansat. Kaikki kulttuurit ja kansat on tärkeitä ja niillä on iso merkitys. Ei niitä tule mun mielestä hävittää. Et sitä kauemmin tämä meininki jatkuu, sitä nopeammin me unohdetaan meidän niin kun alkuperä, historia, kaikki tällaiset tärkeät jutut. Et meillä on nyt jo ihan varmasti tosi paljon kulttuureja, mitkä on Suomestakin jo hävinnyt. Koska jengi kaupunkilaistuu, maaseutu kuolee. Maaseutu on ennen taas se Suomen se juttu. Pikkuhiljaa ihmiset vaan muuttuu enemmän sulkeutuneiksi ja yksinäiseksi, vaikka ne asuu niin kuin mitä näitä rykelmien keskellä Helsingissä, Tampereella ja Turussa. Oot sä nyt sitä mieltä, että mun pitäisi lähteä Suomesta pois? No poliittisesti kyllä. Ei mun henkilökohtaisesti ole mitään sua vastaan. Okei, eli sulla ei ole mitään mua vastaan, mutta sä oot sitä mieltä, että mun pitäisi lähteä Suomesta pois? Joo, se on kollektiiviajattelutapa enemmän. Okei, politiikkaa. Eli kyllähän sä voit tehdä poliittisia päätöksiä niin kuin sillä kantilta, että sä oot jostain asiasta jotain mieltä, mutta samaan aikaan tehdä päätöksiä, minkä kanssa et ole eri mieltä, tulla toimia niiden kanssa. No mitä jos mä oon syntynyt ja kasvanut Suomessa? No sä et siitä ole suomalainen. Sun veri ei ole suomalaista. Joo, mun veri ei ole suomalainen, mutta mä oon niinku kasvanut suomalaisessa yhteiskunnassa, käynyt kaikki koulut täällä, niin sä oot silti sitä mieltä, että mun pitäisi lähteä täältä.
mun mielestä sun voisi olla tosi paljon vientiarvoa sinne, mistä sä oot tullut. Sä oot varmasti fiksu kaveri ja tiedät aika paljon siitä, miten toimivia juttuja yhteiskunnassa saadaan aikaiseksi. Toisissa maissa tuo kauempaa, missä ei ole asiat niin hyvin, niin sinne pitäisi 5 osaamista täytä, että saataisiin ne maat toimimaan ja kansat voimaan hyvin myös siellä, missä menee huonommin. Mitä jos nämä tilastot olisi sit suomalaisia? Olisiko sulle sitten ennakkoluuloja? Totta kai. Muutenhan mä olisin tekopyhä. Okei. Onko tää sitten 612 kulkue sun mielestä rasistinen kulkue? No jos katsoo ihan netistä 612 kulkueen omia sivuja, niin siellähän puhutaan vaan ihan tiukasti isänmaallisuudesta ja Suomen kunnioittamisesta, mutta aika paljon sitä leimataan sen takia, koska tänne kerääntyy sellaista porukkaa, ketkä niin kuin joidenkin mielestä on rasisteja ja varmasti onkin, mutta lähtökohtaisesti tämä tapahtuma itsessään ei ole mun mielestä rasistinen. Siis 612 on perinteisempi itsenäispäiväkulkue, minkä tarkoitus on muistaa nimenomaan itsenäisyyspäivää, itsenäisyyden juurisyitä, ei niinkään niin kuin poliittinen tapahtuma, vaan ihan puhtaasti isänmaallinen. Täällä näkee ihmisiä ihan kaikista lähtökohdista taustoista. Ei tää mun käsittääkseni syrji yhtään ketään. Tää on kaikilla avoin tapahtuma. Okei, no oot sä ite nähnyt, kun sä oot ollut täällä, niin oot sä ite nähnyt mitään rasismia? En mä rasismia on nähnyt, mutta sanotaan, että sellaista porukkaa, ketä voisi uskoa, että syyllistyy rasismiin, niin sellaista täällä on. Okei, hei. Kiitos tosi paljon ja tää oli tässä. Yes. Kiitos. Rasistiset henkilöt, joihin kulkuelaiset viittaavat, ovat kanadalaislähtöisen Soldiers of Odin liivijengin jäseniä, joita on tiedetty osallistuneen kulkueeseen vuosien varrella. Liivijengiläisistä on niiden olemassaolon aikana rakentunut hyvin rasistinen kuva monesta eri syystä, mutta kuinka paikkaansa tämä pitää? Aion tässä videossa haastatella yhtä tällaisten liikkeen entistä jäsentä ja päästä näkemään maailmaa hänen näkökulmastaan, mutta hoidetaan tää itse marssi, joka just alkoi pois alta. Täällä on ollut so far tosi rauhallista ja mä olisin olettanut, että täällä olisi ollut jotenkin vaarallista mulle. Mulla oli vähän uhottu olo, mutta täällä on ollut aika rauhallista. Täällä ei ole ollut mitään silleen hullua meininkiä. Kukaan ei ole uhkailu ja mitään. Moikka, mikä sun nimi on? Moro, mä oon Lauri. Lauri, ootko rasisti? No, kyllä mä sanon, että mä oon. Okei. Minkä takia sä oot rasisti? Mä haluan pelastaa itseni, että mua ei tapeta sukupuuttoon. Mä uskon, että valkoisia ollaan tappamassa tällä hetkellä sukupuuttoon. Mä oon etnisen puhdistuksen uhrina tällä hetkellä. Okei. Onko toi sun ainut syy, minkä takia sä oot rasisti? Mä olin aikaisemmin kuullut semmoisen jutun, että ei haluta sekoittaa juuria ja kulttuureja. Niin, ootte samaa mieltä? Joo, aika pitkälti. Se kulttuurien liiallinen sekoittaminen on ongelma. Tietyt kulttuurit sopii tosi hyvin yhteen, mutta ei kaikki. Mun mielestä ei. Jaa. Okei. No, oot sä sitä mieltä, että mun pitäisi lähteä Suomesta pois? No, ei mulla ole sua vastaan mitään. Että tässä saat ihan asiallisesti, että ei mulla ole sua vastaan mitään, mutta yleisesti mä oon sitä mieltä, että mä oon systeemitasolla tosi paljon maahanmuuttoa vastaan, erityisesti kehitysmaista, mutta mulla ei ole henkilökohtaisesti mitään ketään esimerkiksi mustaa vastaan. Tosi kiinnostava ilmiö, minkä mä oon nyt huomannut haastatteluja katsoessa, on se, miten nämä ihmiset pystyy erottamaan poliittiset näkökantansa henkilökohtaisista ihmissuhteista. Tää ei näyttänyt toisella puolella olevan mitenkään erityisen yleistä, sillä heidän näkökantansa oli enemmänkin yksilölähtökohtainen. Miten sä päädyit tähän 612 kulkueeseen? No, mä yritän pelastaa itteni sieltä etniseltä puhdistukselta. Valkoihoisia puhdistan etnisesti tällä hetkellä. Meitä ollaan tuhoamassa ja mun mielestä se ei ole oikein. Että jonkun pitää kääntyä sitä vastaan. Ja ketä on tuhoamassa? Juutalaiset. Juutalaiset on tuhoamassa? Juutalaispankkiirit, joo. On siinä muitakin, että sekin on vähän ehkä pilkistys, että ei ne ole pilkät juutalaiset. Siitäkin tulee helposti tosi sellainen kallukuva, kun sanoo, että ne olisi pilkät juutalaiset. Kyllä se on, siis raha on valtaa ja juutalaispankkirilla on raha. Okei. Ja mua kiinnostaa, mitä tää 612 kulkue, mikä niinku näitten tavoite on? No itse asiassa mä en ole kovinkaan paljon tässä kulkueessa mitenkään järjestystasolla mukana. Mä oon tässä kulkueessa myöskin sen takia, että mä voin vastustaa nykyisiä päättäjiä. Mä en oikeastaan erityisemmin kannata mitään poliittista ryhmää. Mä vastustan ainoastaan juutalaispankkirien ylivaltaa ja valkoisten etnistä puhdistusta sekä nykyistä Suomen hallitusta. Okei, ja miksi sä oot Suomen nykyistä hallitusta vastaan? No ne esimerkiksi leikkaa ihan järjettömistä kohdista. Ne on rasistisia suomalaisia kohtaan. Nää on niitä ekojuttuja, mitä tulee mieleen. Niin, että ne on rasistisia suomalaisia kohtaan? Se on se ongelma. Okei, ja mä oon kuullut tosi paljon, että ne on niinku rasistisia ulkomaalaistaustaisia kohtaan. On ne varmaan niitäkin. Mä en tiedä kenen puolella ne on. Ne on ihan hulluja. Okei, eli sä oot sitä mieltä, että ne on pääsääntöisesti rasisteja suomalaisia kohtaan? Enemmän kuin ulkomaalaistaustaisia kohtaan? En osaa sanoa, että ketä vastaan on eniten, mutta ne on mukana suomalaisten etnisessä puhdistuksessa. Se on se ongelma. Okei, hei. Kiitos sulle tosi paljon. Kiitos. Yes, kiitos. Yes. Sieltä semmoset meiningit. Hallitus
rasisteja suomalaisia vastaan. Tätä mä en ole ikin kuullut. Kuulin tämän ensimmäistä kertaa. Tosi mielenkiintoinen kommentti. Mua kiinnostaa tosi paljon, että mistä se on saanut tommoset lähteet ja miten se on päässyt tommoseen johtopäätökseen. Musta tuntuu, media sekoittaa tosi paljon meitä ihmisiä. Ja mä huomaan, että jotkut ihmiset ottaa median liian vakavasti ja katsoo kaikki pieniä tilastoja ja kaikkea, mitä siellä on. Et mun mielestä toi on tosi huolestuttavaa, että kaikki otetaan liian kirjaimellisesti ja kaikkeen uskotaan, mitä netissä on. Kuten te näette, tää Töölön tori on nyt täysin tyhjä ja täällä on enää poliiseja jäljellä. Ja mitä mä haastattelin tänään ihmisiä, niin mä huomasin, että täällä oli tosi paljon ihmisiä, joilla oli erilaisia näkemyksiä. Ja musta tuntuu, että tuli nyt siihen päätökseen, että molemmat osapuolet ei ole valmiin keskustelemaan mistään asiasta. Mitä mä seurasin kaduilla, näytti tosi jakaantuneelta meiningiltä. Ja musta tuntuu, että tää tulee jatkuu monta itsenäisyyspäivää putkeen. Tää päivä opetti mulle sen, että kuinka jakautunut Suomi on tästä asiasta. Ja kaikista mikä mua harmittaa on se, että tälle asialle ei ole löydetty vieläkään ratkaisua. Ja mitä mä seurasin tänään, niin ihmiset vaan huuteli toisilleen ja ei ollut semmoista yhteistyöhalua ollenkaan. Nyt on aika jättää Töölön tori taakse ja mennä tapaa tätä edellä mainittua liivijengiläistä. Koska jos kulkuessa oli näin paljon eriäviä ajatusmaailmoja, niin millaisia ne mahtaa olla mahdollisten kriminaalien ja median syntipukkien päässä? Muistakaa myös, että tämän päivän yksi tavoite oli, että miten valtio suhtautuu rasismiin. Joten huomenna mä menen eduskuntatalolle hakemaan laajempaa ymmärrystä. Mikäs sun nimi on ja kuka sä oot? Elikkä mä oon Timppa tai Niki, jompikumpi. Ja mä oon ollut United Brotherhoodin toiminnassa mukana. Tosin mä oon siitä joko se 10 vuotta sitten irtaantunut. Tänään meillä on aiheena rasismi ja ensimmäinen kysymys mulla on sulle, että mitä ajatuksia sana rasismi herättää sussa? Se on tosi laaja sana, laaja käsite. Kyllähän se sitä ihmisten vastakkain niin kuin laittamista, sitä mä käsitän siitä, mitä se on. Okei, onko sulle itse rasistisia näkemyksiä? Ei. Mä oon ainoastaan käytösrasisti ja siihen ei kuulu minkäännäköinen ihonväri, eikä välttämättä mikään niin kuin kulttuurikaan. Mutta toki on kulttuureita, jossa on se käyttäytyminen on erilaista sitten kuin mitä esimerkiksi meidän Suomen kulttuuriin kuuluu. Että yes. Ja sä sanoit, että sä kuuluit tähän United Brother... Joo, United Brotherhood. Mä olin niin vastasin pohjoisen toiminnasta siinä puljussa silloin aikanaan. Okei, ja mitäs teillä oli siinä? Oliko teillä siellä mitään niinku... Oliko siellä porukas mitään rasistista meininkiä, koska liivijengiläisillä on yleensä vähän ennakkoluuloa aika paljon, mitä mä oon niinku käsittänyt, mitä mä oon vähän tutkinut. Niin oliko siellä mitään niinku rasistista toimintaa? No siis UP:n puolesta mä voin sanoa, että UP:ssä ei ollut rasistista toimintaa. Niinku, ei käyttäydytty rasistisesti, koska mullakin oli tuolla pohjoisessa, niin mulla oli kokeilana yksi irakilainen tyyppi siinä ja mulla on paljon niin kuin tuttuja ja kavereita tuolla pohjoisessa niin kuin eri taustoista tullut Lähi-idästä ja mistä kukakin on tullut ja sitten meillä oli niin kuin useammassa chapterissa oli sitten niin kuin ulkomaalaisia tyyppejä mukana, että UP ei ollut rasistinen kerho. Toki mä en pysty kaikista UP-henkilöistä sanomaan, että mikä äijän mielipiteensä oli, koska meillä oli mukana myös entisiä skinheadejä. Okay. Ainakin yksi kappale, että hänellä voi olla ollut eri näkemys, mutta kuitenkaan se ei sitten tullut esille siinä mitä UP linjasi asioihin. Okei, no mites, totta kai sä et voi kommentoida kaikkien puolesta, mutta silleen, miten sä itse näet asiat silleen, että kun mä oon kuullut tosi paljon, että kaikki liivijengiläiset on rasisteja. Että se on niinku ollut asia, mitä mä oon aina niinku kuullut. Mä oon itse käsittänyt sen tolleen, koska mä oon kuullut sitä koko ajan. Niin onko kuka ikin niinku leimannut sua rasistiksi tai luullut sua sun ulkonäön perusteella rasistiksi? En osaa kyllä sanoa, että onko mua leimattu rasistiksi. No voi olla, mutta ei välttämättä ole niin sanottu. Mutta sitten niin kyllähän mä tiedän sen, että noita isoja moottoripyöräkerhoja mitä on, niin siellä on ainakin ollut aikanaan vähän jotakin säännön tapasta, että sinne ei tummempaa väkeä tule. Mutta mä en sitten tiedä sitäkin, koska ainakin on laajentuneet ympäri maapalloa, että eihän sitä nyt jokaisesta maankolkasta voi löytyä sitä valkoista viikinkiä. Et kyllä mä uskon, että sielläkin varmaan on jo niin kuin muuttuneet asenteet ja käsitykset. Okei, no mitä sä oot mieltä tämmöisestä sanomasta kuin Suomi suomalaisille? Kun mä oon kuullut tätä tosi paljon nyt, että kun mä oon kuvannut tätä videoa, kun mä haastattelin ihmisiä, mä oon kuullut aika paljon vähän niin kuin, että
että Suomi on vähän niin kuin suomalaisille, että tänne ei kuulu ulkomaalaistaustaset ollenkaan. No en mä tuohon niinku yhdy ollenkaan, että kyllä mä sanon, että Suomen kansalle sanotaan näin, että kyllähän niinku pyrkimys niinku siihen on, että varmaankin, että kun tänne Suomeen tulee ulkomaalaista jengiä, että ne sais kansallisuuden jossakin vaiheessa ja niin poispäin. No. Toki täällä tulee aina olemaan niinku maahanmuuttajia tai jostakin syystä olevia ulkomaalaisia ihmisiä, että ketkä ei välttämättä kansalaisuutta edes haettaisi saa sitä. Että se riippuu niin paljon tilanteesta. Ja. Miten mieltä sä oot, kun nyt silleen niin kuin tätä rasismia on ollut tosi paljon näistä kohua ja kaikkea tämmöistä, niin miten me voitaisiin vähentää rasismia Suomessa? Sun mielestä? Mun mielestä, miten me voitaisiin vähentää? Se on hankalaa. Se on hankalaa, koska tuo rasismi itsessä on jo niin semmoinen sana, että se ei ole niin mustavalkoinen kuin sen voisi ajatella. Että siihen kuuluu niin paljon kaikkea, että se on niin kuin tosi hankalaa. Ja mun täytyy sanoa se, että mitä mä käsitän näitä rasismiasioita, niin kyllä se on niin kuin tummat haukkuu vaaleita ja vaaleat tummia ja tummat keskenään toisia ja vaaleat keskenään toisia. Että niin kuin, jos ajatellaan, niin sitä rasismia on niin monenlaista. Mutta kyllähän se niin kuin pitäisi saada pois, sehän on fakta. Mitä mieltä sä oot sit niistä ihmisistä, ketä ei niin kuin pidä rasismia ollenkaan ongelman? No ne ei ole ajan tasalla, ne ei ymmärrä tilannetta silloin. Et silloin pitäisi varmaan vähän niin kuin avata silmiä asioille, sanotaan näin. Yes. Tässä oli kaikki mun kysymykset sulle tänään. Kiitos kun tulit videolle. Kiitos. Ja tää oli tässä. Tää käteen. Boom. Pakko sanoa, että tämän haastattelun lopputulos tuli mulle ihan täysin puskista. Mä olin aina olettanut, että kaikki liivijengiläiset olisi jotenkin erittäin rasistisia. Tähän on todennäköisesti vaikuttanut suuri tietämättömyys ja totta kai omat henkilökohtaiset kokemukset. Edelleen tästä ihmettyneenä mä suuntasin sänkyyn, sillä huomenna olisi luvassa koko videon tärkein haastattelu suoraan Eduskuntatalossa. Mä oon nyt täällä Eduskuntatalolla ja mä tulin haastattelemaan kansanedustajaa ja se venää mua tällä hetkellä tuolla sisällä ja käydään kysyä siltä muutama kysymys. Eiköhän mennä suoraan sisälle. Moikka, me voitais aloittaa sillä, että mikä sun nimi on ja kuka sä oot? Mun nimi on Fatim Diarra ja mä oon kansanedustaja täällä eduskunnassa. Edustan Helsingin vaalipiirejä ja vihreitä. Tänään me käsitellään rasismia ja mulla on tässä sulle muutama kysymys ja ensimmäisenä me voitais aloittaa sillä, että mitä ajatuksia sana rasismi herättää sussa? Se herättää ennen kaikkea surua, koska rasismihan on sitä, että jotkut ihmiset haluaa osoittaa toisille ihmisille, että ne ei ole kelvollisia ja että ne ei ole hyviä sellaisina kuin ne on johtuen niiden ihonväristä. Ja se on musta niin kuin alhaista ja se on niin kuin julma syrjinnän ilmentymä. Ja se kertoo musta jotenkin sellaisesta empatian puutteesta ja kyvystä ymmärtää ihmisyyttä. Se on niin kuin haitallista ja vaarallista. Okei. Ja oot sä itse kokenut rasismia Suomessa, joko arjessa tai sun töissä? Ja millaista on ollut, jos oot kokenut? No mä oon kokenut rasismia monella eri tavalla. Ehkä niin kuin, tosi eri tavalla riippuen siitä, mitä mä oon duunannut. Silloin kun mä olin nuori, yksi hirveämpi juttu ja se, että mä olin menossa bussilla kouluun. Mä menasin dösaa ihan normaalisti bussipysäkillä ja sitten joku semmoinen aikuinen äijä tuli siihen, sylkäs mun päälle ja sanoi mulle, että mun pitää mennä takaisin sinne, mistä mä oon tullutkin. Ja se oli niin kuin jotenkin takaisin, missä mä oon tullutkin niin kuin tohon niin kuin naapuritaloon, missä mä asun. Vai mitä siinä niin kuin haettiin. Et se oli musta jotenkin todella kamala. Mutta sitten samaan aikaan, nyt kun mä oon kansanedustaja, teen näkyvää julkista työtä, niin mä saan jatkuvasti aivan uskomattoman törkeitä vihaviestejä. Ja niiden vihaviestien sisältö ei niinkään ole se, että porukka vastustaa sitä politiikkaa, mitä mä teen. Sehän on täysin fine olla munkaan niin eri mieltä asioista. Se kuuluu tähän duuniin, se kuuluu maailmaan. Mutta niiden viestien sisin, se viesti siellä on se, että koska mä olen musta ja koska mä olen nainen, niin mulla ei ole oikeutta tehdä politiikkaa. Mulla ei ole oikeutta puhua näistä asioista. Et siinä ei niinku puhuta siitä, mitä mä teen, vaan siitä, miltä mä näytän. Ja sen takia ajatellaan, että mä en kelpaisi sellaisena kuin mä olen. Ja se, mitä mä suhtaudun näihin viesteihin, on se, että mä aina kelaan, että jos joku ihminen käyttää viikonloppuiltansa siihen, että lähettelee rasistisia vihaviestejä mulle, niin sehän kertoo siis, että sillä tyypillä ei mene elämässä hyvin. Ei semmoinen ihminen, joka on onnellinen omaa elämäänsä, käyttää omia viikonloppuja vihaviestien lähettelyyn. Se tekee jotain ihan muuta. Ja mä ajattelen, että se politiikka, mitä mä yritän edistää, mä pyrin sillä myös auttamaan tätä ihmistä, että se kokisi olevansa onnellinen ja hyvä, niin että sen ei tarvitse käyttää sen öitä jotenkin vittumaisten vihaviestien lähettämiseen. Okei. No, miten sitä on vaikuttanut suhun? Kaikki rasismi, mitä sä oot kokenut?
No tää rasismi on ehkä vaikuttanut muhun sillä tavalla, että mä oon valinnut, että mä en anna sen vaikuttaa. Mulla on paljon nuorempia sisaruksia, mä oon meistä vanhin ja mä oon aina kelannut, että mun tehtävä on olla vähän niin kuin se, joka menee siitä ovesta läpi. Se, joka potkaisee sen oven auki niin, että ne nuoremmat voi tulla perässä, niin että maailma on ehkä vähän valmiimpi niille. Et mä ajattelen, että mulla on vähän semmonen niin kuin isosiskon vastuu Suomen mustille ja ruskeille nuorille, että on mun duuni tehdä sitä tietä tasaisemmaksi, että muita on helpompi kiivetä. Totta kai, kun mä saan semmosia viestejä, missä mua haukutaan, tietenkin se sattuu mua, tietenkin se tuntuu pahalta, mutta mä oon valinnut, että mä annan sen esimerkin nuoremmille siitä, että mä en välitä siitä ja mä teen asioita silti. Sitten jollain junnulla on ehkä pikkusen helpompaa ensi kerralla. No mitä neuvoja sä antaisit niille, esim. Junnuille, ketä just kohtaa rasismia ja ne ei tiedä, miten niinku reagoida siihen tai miten suhtautua siihen? Mä ajattelen, että kun kohtaa rasismia, jos sinä kohtaat rasismia, niin se tunne, mikä sulla tulee, se on täysin oikeutettu. Ja mä ajattelen, että siitä pitää puhua ääneen. Pahinta, mitä me voidaan tehdä, on olla hiljaa rasismista. Koska jos me ei puhuta siitä, se ilmiö jää näkymättömäksi. Hyvä esimerkki tästä on vaikka tämä Lucia-keissi. Meille valittiin upea, ruskea Lucia-neito. Ja lopputulos on se, että tuli hirveästi vihaviestejä. Ja sitten moni niin valkoinen suomalainen on ollut se, kuinka tällaista voikaan olla. Ja mä mietin, että me kaikki ruskeat ja mustat tiedettiin, että tulee vihaviestejä. Kyllä me tiedetään, että niin siinä käy. Ja sen takia on valtavan tärkeää, että me puhutaan siitä, että me näytetään, mitä se rasismi on. Koska jos kukaan ei uskalla puhua rasismista, niin silloin me hävitään tämä tilanne. Ja silloin ajatellaan, että ruskeita ja mustia ihmisiä saa kohdella ihan miten sattuu. Ja se ei pidä paikkaansa. Jokainen on erilainen, mutta aina samanarvoinen. Okei. Ja millaista sun mielestä rasismi on Suomessa? Musta Suomessa rasismia on monenlaista. Meillä on sellaista niin kuin kadulla tapahtuvaa, arjessa tapahtuvaa rasismia, missä joku pomppeli sanoo jotain tosi törkeetä. Meillä on sitä, kun ruskea mies menee bussiin, niin nainen ottaa kiinni käsilaukustaan kovemmin siinä vieressä. Se on sellaisia niin pieniä mikroasioita. Sitten se on sitä, kun hakee duunia, niin sulle ei soita takaisin, koska sun nimi kuulostaa kummalliselta. Mun sä yrität saada asunnon, sulle ei tarjota vuokrakämppää, koska sun nimi kuulostaa erilaiselta. On isoja ja pieniä monenlaisia kysymyksiä. Se on sitä, että tytöille koulussa sanotaan, että koska sulla on somallinimi, susta olisi varmaan hyvä, että susta tulisi lähihoitaja. Eikä katsota, mihin tämä ihminen oikeasti kykenee. Mä en tarkoita, että lähihoitaja on hyvä duuni, vaan mä tarkoitan sitä, että jokaisen pitää päästä omaan parhaaseensa. Ja se, mikä sun etnisyys on, ei määritä sitä, mitä sä saat tehdä ja mistä sulla on oikeus unelmoida. Okei. Ja miten sun mielestä suhtaudutaan rasismiin Suomessa? Koet sä, että siihen suhtaudutaan ollenkaan? Vai yrittääkö ihmiset tehdä asialle jotain? Et miten sä näet tämän asian? Mä näen, että tosi moni ihminen suhtautuu rasismiin monella eri tavalla. Ei tarpeeksi tosissaan, koska eihän meillä olisi tilannetta, missä rasismi olisi niin arkipäivästä, jos porukka reagoisi välittömästi, kun ne näkee jotain rasistista. Ja sen takia mä ajattelen, että niin kauan, kun me suljetaan meidän silmät siltä, että rasismia tapahtuu jatkuvasti, tilanne vaan pahenee pahenemistaan. Mä ajattelen, että kaikille me, jotka johdetaan, kaikille meillä, jotka on yleisö niin kuin sulla, meillä on valtava vastuu siitä, että me itse puhutaan näistä asioista, annetaan kasvot sille, mitä se rasismi on ja miten se vaikuttaa. Pahintahan rasismissa on se, että jos ihminen kohtaa liikaa rasistista käytöstä, niin alkaa itsekin ajattelemaan, että ehkä mä en olekaan, ehkä mun ei kannatakaan unelmoida tosta, tai ehkä musta ei voikaan tulla sitä, tai ehkä mun ei pitäisi tehdä tommoista duunia, tai toivoa tämmöisiä asioita mun elämään. Ja silloin ihminen alkaa pienentää itseään. Ja mä oon monta kertaa saanut tämän lainauksen, että itselleen ei kannata vittuilla, koska maailma hoitaa sen meidän puolesta. Niin sen takia meidän pitää itse valita, puhua ääneen niistä ikävistä asioista ja mennä niiden yli. Koska vain sillä tavalla, olemalla rehellinen ja avoin, me voidaan muuttaa maailmaa paremmaksi. Ja mä uskon, että me voidaan yhdessä oikeasti tehdä niin. Mitkä on sun tärkeimpiä tavoitteita kansanedustajana torjua rasismia tulevaisuudelle? Mun tärkeimpiä tavoitteena kansanedustajana rasismin torjumiseksi on se, että meidän pitää saada politiikassa myös antirasistista. Se tarkoittaa sitä, että me ensinnäkin muutaan se tapa, miten politiikkaa tehdään, se puhetyyli, mikä tässä talossa vallitsee. Ja me tehdään sellaisia päätöksiä, jotka edistää laajasti tasa-arvoa tässä yhteiskunnassa. Me ollaan nyt tämä hallitus on tehnyt nyt paljon sellaisia päätöksiä, jotka lisää valtavasti köyhyyttä. Ja kun köyhyys kasvaa, kun pahoinvointi kasvaa, niin se osuu myös vähemmistöihin kahta kovempaa. Ja sen takia yhteiskunta, jossa ihmiset voi hyvin, on myös yhteiskunta, missä rasismia voidaan torjua.
Se, mihin meidän pitää nyt puuttua, on siis syrjintä ja on myös ihmisten köyhyyden korjaaminen. Ja kuinka kauan sä uskot, että tätä rasismia tulee olemaan Suomessa? Tuleeko tätä olemaan aina näin vahvasti näkyvillä vai tuleeko se ikin laskee? Se laskee joka päivä, kun me tehdään töitä. Ja mä ajattelen, että me ollaan se vastavoima sille rasismille. Me ollaan se työkalu, joka pystyy muuttamaan maailmaa paremmaksi. Mutta siinä päivänä, jos me hiljennytään ja lopetetaan itse rasismista puhuminen, lopetetaan tasa-arvosta puhuminen, tai kun vähemmistöt kääntyy töisiään vastaan, niin silloin me ollaan hävitty. Mä näen, että me voidaan yhdessä puhumalla, tekemällä muuttaa tätä maailmaa, mutta se vaatii myös sitä, että valkoiset ihmiset on messissä. Ja mä uskon, että suurin osa suomalaisista vastustaa rasismia, mutta ehkä ne on nyt ollut vaan vähän liian hiljaa. Ja mä sanon tän nyt tosi suoraan, mutta semmoisesta tyypistä, joka näkee rasismia eikä tee mitään, sitten ei ole mitään hyötyä meille. Siis ei ole mitään liittolaisuutta, vaan se, että kun sä näet jotain rasistista kohtelua ja sä reagoit siihen, silloin sä oot tasa-arvon ja ihmisyyden puolella. Jos sä katsot eri suuntaan, koska asia tuntuu hankalalta tai vaikealta, sit sä et ole mikään liittolainen. Millaista viestiä sä haluaisit välittää niille, ketä ei näe rasismia ongelmana? No avaa silmät. Että ihan niin kuin avaa silmät tai lue lehtiä tai mene ulos maailmaan. Että rasismi on ongelma sen takia, että se heikentää ihmisten kykyä osallistua tähän yhteiskuntaan. Ja kun kaikki ei pysty osallistumaan oman maksiminsa mukaan tähän yhteiskuntaan, me ollaan heikompia. Suomessa asuu alle 6 miljoonaa ihmistä. Se on vähemmän kuin eurooppalaisessa suurkaupungissa. Ja jos näin pienessä ihmisporukassa osalle todetaan, että teitä ei tarvita, teitä ei hävitä, teitä ei haluta, niin se tarkoittaa, että me ollaan hävitty jo taas kaba. Et ellei kaikki on mukana, niin kukaan ei ole mukana. Ja tälleen ihan viimeisen mä haluan kysyä. Mä kävin tuolla 6.12 kulkueessa ja siellä oli aika paljon niin kuin, eri mielipiteitä niin kuin kaikilla. Niin miten mieltä sä oot tästä 6.12 kulkueesta? No musta on tosi surullista, että ihmiset haluaa lähteä tommoselle äärioikeistomarssille ennen kaikkea sen takia, että se on niin kuin todella historiatonta. Siinä niin kun tommosen marssiin osallistumella ja niillä puheenvuoroilla, mitä pidetään, niin on surkeeta, miten heikko historian ymmärrys, miten heikko ihmisyyden ymmärrys näillä tyypeillä on. Ja mä toivon, että he löytää sydämestään jotain empatiaa, tiettyä semmoista sielun sivistystä, sydämen sivistystä, oppia pois, koska ihmisellähän on semmoinen supervoima. Ihminen on eläin, joka pystyy oppimaan uutta ja muuttamaan omaa käytöstään. Ja sen mä toivon, että nämä ihmiset myös tekee. Sillä maailma ei muutu paremmaksi, että me eritellään ihmisiä meihin ja heihin. Ainoastaan, jos me ymmärretään, että yhdessä me pystytään muuttamaan maailman paremmaksi. Kiitos paljon. Siinä on kaikki kysymykset. Kiitti paljon. Kiitos. Kuvattaessa tätä videoa mä huomasin, että suomalaiset on niin jakautunut tästä aiheesta, että tässä on 2 eri mielipidettä ja that's it. Ja mitä mä opin matkan varrella on se, että jos me ei puhuta rasismista, niin me ei ikinä tulla menee parempaan suuntaan. Tää on asia, mistä pitää puhua kotona, kouluissa, kaveriporukoissa. Silleen näitä pitää käydä läpi näitä keskusteluja. Niin toivottavasti tulevaisuudessa me tullaan pääsee parempaan suuntaan. Ja toivottavasti rasismi vähenisi tai loppuisi kokonaan tulevaisuudessa. Mutta yksi vinkki, minkä mä annan teille on älkää uskoko kaikkeen, mitä netissä on. Koska jotenkin tuntuu nykypäivän kaikkien ihmisten mielipiteet perustuu, mitä media sanoo, mitä ne on nähnyt netissä, mitä kommentteja ne on lukenut ja mitä videoita ne on esimerkiksi nähnyt. Niin please, älkää uskoko kaikkea, mitä te näette netissä. Koittakaa mieluummin enemmän kritisoida asioita eka, kuin se, että uskotte siihen heti. Koska en mä tiedä, mä oon kuullut tosi paljon tilasto sitä, tilasto tätä, mut tiedätkö, tilastot loppujen lopuksi kertooks ne oikeesti mitään, niin you guys tell me. Mut anyways, kiitos teille kaikille, ketä pääsi tähän asti. Muistakaa tilaa mun kanava ja ei mitään, peace.